aurinko. Meille tuli tänään siis uusi eläin tuonne navetalle. Ja me mennään nyt iltatarkastukselle katsomaan Filon kanssa, että mikä se on. Ei vaan me tiedetään mikä se on, mutta te ette vielä tiedä. Mä laitan tähän nyt pikku pilkahduksen siitä, kun se eläin tuli. Diu di di diu diu diu. Siellä näkyy kuljetusauto. Meille tulee pikku Sonni. Untosonni lähtee Ahvenanmaalle siitossonniksi parin 3 viikon päästä. Ja meille tulee äijä. No nyt on hienon näköinen. Olisiko se siellä mun torpalla kulta? Vähän se menee sivuun. No nythän täällä alkoi satamaan. Noniin. Mitäs Unto? Onko kiva Unto, kun sulla on täällä kaveri? Ei ole enää ihan niin tylsää. Niin. Saanko esitellä äijä? Heippa. Heippa. Heippa äijä. Olet levittänyt kaikki sun heippa. Se on Pohjois-Suomen karjan Sonni. Aika pieni kokonen vielä. 5 kuukautta on ikää. Ja siitä tulee meidän uusi siitossonni. Se sattuu olemaan semmonen, joka ei ole mitään sukua meidän lehmille. Ja niitä on aika vaikea löytää. Niin. Äijä on nyt ensimmäiset ajat täällä. Oi sua, se on nyt söpö. Äijällä on siis toinen silmä on mustalla pohjalla ja toinen silmä on valkoisella pohjalla. Aika hassua. Ensimmäiset päivät pidetään tässä karsinassa sen takia, että ei lähde etsiskelemään entistä laumaansa. Ja sitten päästetään tonne. Varmaan uskon, että menee kyllä juomaankin. Siis lehmiltä. Kun se on noin pieni. Sen näkee sitten, että milloin se on valmiina astuttaa. Ennen kuin se laitetaan laumaan, niin tuodaan sitten ykä tänne. Tänne toiseen. Ykä erotetaan. Joo. Siinä on semmoinen. Siinä on semmoinen meidän komea. Niin. Meidän komea okkeli. Meidän komea. Tääkin alat olla jo oikein kunnon sonnin näkö. Siinä ne jutustelevat sitten keskenänsä. Tuolla... No niin. Äijällä on tossa... Olo, mistä se pääsee tänne juomaan. Laitoin sille heiniä. Se saa siellä syödä. Ja rauhassa. Onko sä vähän mustis? Ootko? Miksi sä siellä sateessa istut? Se ei varmaan uskalla tulla. Mulla on täällä hyvät oltavat.
Adara on tuonut eilen melkein paalillisen heiniä tänne. Heinäteen lopu kesken. Oho, mitäs sä kömpelöit? Ja asiahan on, niin kuin mä jo jossakin edellisessä videossa sanoin, että kun näitä suomalaisia alkuperäisrotuja, niitä on kolme. Länsi-Suomen karja, Itä-Suomen karja eli Kyyttö ja Pohjois-Suomen karja. Länsi-Suomen karja on se ruskea, yksivärinen, hyvä maidon tuottaja. Itä-Suomen karja on yleensä kaksivärinen, yleensä ruskea-valkoinen, yleensä valkoinen raitaselässä. Maidossa on hyvin juustoutuvia ominaisuuksia. Pohjois-Suomen karja valkoinen, mustavalkoinen tai ruskea-valkoinen. Valkoinen on yleensä pääväri. Pieni ja erittäin kestävä. Kaikki ne on pieniä ja erittäin kestäviä, mutta niiden kannat on tosi pieniä. Pohjois-Suomen karjan koko eläinmäärä on joku alle 1000 lehmää koko maailmassa. Ja kun nyt on se säännöstö, että niistä ei saa tukia, jos ne ei ole sellaista, jos niissä on liikaa sitä lähisukulaisuutta. Eli joku esivanhemmista on sukua toisilleen, niin kun sulla on vain 1000 niitä, sitä karjaa, niin väistämättä ne on sukua toisilleen. Ja se, että sä löydät sen oikean sonnin, joka sopii näille mun lehmille, kun nekin on vähän eri niissäkin on eri sukulinjoja, niin se on vaikeeta, että sitten kun sellaisen löytää, niin kuin toikin nyt on tosi pieni, mutta kyllä siitä vielä astumiskelpoinen tulee, muutama kuukausi menee, niin rupeaa jo onnistuu, eikä mulla sillä tavalla ole kiire. Niin silloin on vaan ostettava sitten, kun sellainen ilmestyy paikalle. Estäs kun on hikinen ilma. Älä sataa. Että se on semmoinen investointi tulevaisuuteen. Ja toi meidän untosonni, se lähtee toiseen Pohjois-Suomen karjaan astutussonniksi, eli vuoroin vieressä. Noin 3 viikon päästä pitäisi sitten unton lähteä. Mä oon ihan tosi iloinen, vaikka nyt onkin kipeä ja vähän tuskasta tässä kipeänä näitä hommia saada tehtyä, mutta ihan mielettömän tyytyväinen, että saatiin sellaista sukua, jota meillä ei ole, sekä isän että emän isän puolelta. Aika näyttää sitten, että minkälainen hän on luonteeltaan. Aika tommosen luottavaisen ja rauhallisen oloinen on, mutta sitten tietysti kun laitetaan laumaan, niin ei tiedä minkälainen siitä tulee. No niin, Filo, lähdetäänkö kotiin huilaa? Minkä ihmeen takia ne alkuperäisrodut on tärkeitä? Mitä luulette? Onko nostalgian takia vai jonkun muun? Kyllä ne on ihan, kuulkaa, ehkä meidän ihmiskunnan tulevaisuuden kannalta. Sen takia niitä geenipankkeja pidetään yllä, joissa on kaikkia rotuja ja lajeja säilytettävänä, että jos tulee sellainen hätätilanne, että nämä meidän tehotuotantolajit ei selviä, koska niille ei pystytä ehkä tuottamaan ruokaa niin tehokkaasti, niin sitten me ollaan riippuvaisia siitä ruuasta, joita nämä alkuperäisrodut pystyy meille tuottamaan, koska ne pystyy tulemaan toimeen hyvin vähällä, eli vaikkapa talvella kuivalla heinällä, ja pystyy myöskin tuottaa ihmisille ruokaa, eli pystyy tuottamaan maitoa ja lihaa. Ei tarvitse kilokaupalla
syöttää viljaa joka päivä. Lisäksi ne on kestäviä, ne kestää tämän meidän talven. Ja niillä on usein aika vähän vaikeuksia poikimisessa, eikä paljoakaan tauteja. Ne ihmiset, jotka on pystynyt sieltä edellisiltä vuosikymmeniltä säilyttämään näitä alkuperäisrotuja, niin ne on niitä todellisia sankareita. Eli 80-luvulla huomattiin, että nämä rodut meinaa hävitä. Ja nyt se on sitten yksittäisten ihmisten ja sitten niiden elävien geenipankkien hallussa tämä näiden rotujen säilyttäminen. Että mä en todellakaan ole ainut. Pidän sitä todella tärkeänä työnä itseni takia. Sen takia, että se tuntuu siltä, että on merkitystä sillä, mitä tekee. Mutta myöskin sen takia, että mä tiedän, että jos joku katastrofi tapahtuu, niin mun lehmät tuo mulle turvaa. Meiltä ei tule loppumaan ruoka. Ja että mä voin tuoda sitä turvaa myös muille ympärilläni oleville ihmisille niiden avulla, jos huonosti käy. Ja tälläkin hetkellä aika paljon turvaa tuo se, että on pakastin täynnä lihaa. Maito on saatavilla. Nyt ei ole lypsetty, kun on ollut näitä kaikkia poikkimenneitä käsiä ja muita vaikeuksia, mutta maito on saatavilla. Vasikat voidaan erottaa vaikka yön ajaksi ja sitten lypsää ja silleen. Tässä ne syyt, miksi pidän tärkeänä alkuperäisrotujen säilymistä ja pidän itse tärkeänä sitä, että mä pystyn pitämään niitä. Ja haluan, että mun karja pysyy mahdollisimman elinvoimaisena ja monimuotoisena. Ja sen takia uusi sonni. No niin, semmonen palopuhe. Kiitos, kun olit mukana. Kiitos kaikista kivoista kommenteista ja tsempeistä. Mukavaa päivää. Moi moi!